Oppitunti 1. Yhteistyön tärkeys. Ymmärrän näkökulmasi, uskon kuitenkin, että yhteistyö johtaa parempiin tuloksiin. Tuo on mielenkiintoinen pointti. Yhdessä tekeminen voi tuoda erilaisia ideoita. Täsmälleen. Ryhmätyö johtaa usein luovempiin ratkaisuihin. Kyllä, ja se edistää yhteisöllisyyden tunnetta ja tukea. Uskon, että kun ihmiset tekevät yhteistyötä, he oppivat toisiltaan. Täysin. Erilaisten näkemysten jakaminen voi lisätä ymmärrystä. Lisäksi se auttaa rakentamaan vahvempia suhteita tiimin sisällä. Olen täysin samaa mieltä. Kannustetaan lisää yhteistyötä projekteissamme. Kyllä, yhdessä voimme saavuttaa paljon enemmän. Oppitunti 2. Jouluesitykset. Jeesuksen syntymästä on niin paljon musiikkiesityksiä. Muistavatko he, että joulu on hänen saapumisensa juhla? Kyllä, on tärkeää pitää viesti elossa musiikin kautta. Rakastan, kuinka nämä esitykset voivat herättää niin voimakkaita tunteita. Täysin. Ne tuovat ihmiset yhteen kauniilla tavalla. Kyllä, se on upea muistutus joulun hengestä. Nautin osallistumisesta näihin tapahtumiin joka vuosi, ne tuntuvat taianomaisilta. Minä myös. Varmistamme, että saamme muutaman esityksen tällä kaudella. Hieno idea. Se on ihana tapa juhlia yhdessä. Oppitunti 3. Shakespeare-areteatteri. Tiedätkö, on yleisöä, joka palaa joka vuosi teatteriin. Kyllä. Tärkein nähtävyys on nähdä joitain parhaista Shakespeare-näytelmistä. Täsmälleen. Hänen teoksissaan on ajatonta laatua, joka kiehtoo ihmisiä. Täysin. Jokainen esitys tuo jotain uutta katsojille. Ja elävän teatterin tunnelma on todella maaginen. Olen samaa mieltä. Se on ainutlaatuinen tapa kokea hänen neroutensa. Lisäksi se on loistava tilaisuus näyttelijöille esitellä kykyjään. Kyllä, ja yleisö saa nauttia uskomattomista esityksistä. En malta odottaa seuraavan kauden alkamista, se on aina kohokohta. Oppitunti 4. Pentuyllätys. Hän avasi oven makuuhuoneeseen, ja pieni pentu juoksi ulos. Olimme kaikki niin yllättyneitä ja iloisia nähdessämme sen. Tiedän. Pentu oli niin leikkisä ja täynnä energiaa. Kyllä, se sai heti hymyn kaikkien huulille. Oli vaikea olla rakastumatta tuohon pieneen ilonkimppuun. Täysin. Pennuilla on tapa piristää päivää tahansa. Me kaikki kokoontuivat leikkiä sen kanssa, se oli niin hauskaa. En malta odottaa, että pääsen näkemään, että pentu kasvaa ja tulee osaksi perhettä. Kyllä, siitä tulee jännittävä matka kaikille. Oppitunti 5. Uraneuvoja. Tunnen olevani hieman eksyksissä urallani, neuvoja. Älä stressaa, on tavallista tuntea olonsa epävarmaksi toisinaan. Se on lohduttavaa kuulla. Mitä ehdotat minun tekevän? Kokeile eri vaihtoehtoja ja kiinnostuksen kohteita nähdäksesi, mikä sinua innostaa. Tuossa on järkeä. Minun pitäisi tutkia aloja,
jotka vastaavat intohimojani. Täsmälleen. On tärkeää löytää jotain, joka motivoi sinua. Alan tutkia ja pohtia uusia mahdollisuuksia. Hienoa. Muista vain olla kärsivällinen itsesi kanssa prosessin aikana. Kiitos. Arvostan tukeasi ja rohkaisuasi. Oppitunti 6. Lemmikkiystävällinen elämä. Arkielämä on paljon mukavampaa lemmikin kanssa. Olen samaa mieltä. Lemmikit voivat tuoda niin paljon iloa rutiineihin. Minun on myös löydettävä lemmikkiystävällinen asuinpaikka. Se on hieno idea. On tärkeää, että molemmat tuntevat olonsa mukavaksi. Kyllä, haluan varmistaa, että tulevalla lemmikilläni on runsaasti tilaa. Täysin. Etsi paikkoja, joissa on lähellä puistoja tai kävelyalueita. Aion. Olisi mukavaa, jos meillä on yhteisö, joka toivottaa lemmikit tervetulleeksi. Ehdottomasti. Katsotaan yhdessä näitä vaihtoehtoja. Kiitos. Olen innoissani tästä uudesta luvusta elämässäni. Oppitunti 7. Urheilukasvatus. Tämä malli noudattaa Englannin julkisen koulun urheilujärjestelmää. Se on mielenkiintoista. Miten se vaikuttaa opiskelijoiden kehitykseen? Se kannustaa ryhmätyöhön, kurinalaisuuteen ja fyysiseen kuntoon. Näen. Nämä ominaisuudet ovat välttämättömiä henkilökohtaiselle kasvulle. Kyllä, hän näki kuinka ylemmän luokan englantilaiset pojat harrastavat näitä ominaisuuksia. Se on vaikuttavaa. On hienoa, että urheiluun suhtaudutaan järjestelmällisesti. Täysin. Se valmistaa opiskelijoita haasteisiin niin kentällä kuin sen ulkopuolella. Mielestäni on tärkeää edistää näitä arvoja koulutuksessa. Olen samaa mieltä. Keskustellaan lisää siitä, kuinka voimme toteuttaa nämä ideat. Oppitunti 8. Honeymoon Bliss. En voi uskoa, että olemme vihdoin täällä tässä upeassa häämatkasviitissä. Se tuntuu unelmalta, eikö niin? Näkymä ikkunasta on aivan upea. Minulla on todella korkeat odotukset tälle matkalle. Haluan luoda yhdessä unohtumattomia muistoja. Täysin. Kuvittele vain kaikki seikkailut, joita voimme kokea täällä, tutkimalla uusia paikkoja. Ja tämä sviitti on täydellinen paikka rentoutua hauskan päivän jälkeen. Mitä mieltä olette? Olen samaa mieltä. Tunnelma on niin romanttinen, että se varmasti tekee muistoistamme vieläkin erikoisempia. Voin jo kuvitella, että nautimme kynttilän valossa illallisesta täällä. Se kuulostaa täydelliseltä. Meidän tulee ottaa kaikki irti joka hetkestä. Kyllä, vangitaan jokainen muisto ja katsotaan niitä taaksepäin tulevina vuosina. Oppitunti 9. Tuoreet ainesosat. Täytyy muistaa hakea kaupasta tuoreita kananrintafileitä. Ehdottomasti. Tuoreet ainekset tekevät niin paljon eroa ruoanlaitossa. Onko sinulla suosikkireseptejä, joissa käytetään kanaa? Kyllä, rakastan paistamista monien värikkäiden kasvisten kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Etsin aina nopeita ja terveellisiä aterioita. Sekoituspaista on täydellinen tähän, se on nopea ja niin tyydyttävä. Mitä mausteita haluat lisätä lisämakua varten?
Hieman soijakastiketta ja inkivääriä kohottavat ruokaa todella. Täytyy kokeilla ensi kerralla. Tuoreet raaka-aineet todella parantavat aterioita. Oppitunti 10. Kohdeyleisö. Joten mikä on mielestäsi kohdeyleisömme tälle projektille? Mielestäni meidän on yksilöitävä heidän mieltymyksensä huolellisesti, jotta voimme räätälöidä lähestymistapamme. Se on ratkaisevaa. Sen ymmärtäminen, mistä he nauttivat, ohjaa sisällön luomista. Täsmälleen. Meidän tulee ottaa huomioon heidän ikänsä, kiinnostuksen kohteet ja heidän käyttämänsä alustat. Kyllä, ja voimme myös tarkastella alan trendejä pitääksemme asiat tuoreina ja ajantasaisina. Hieno pointti. Sormen pitäminen pulssissa auttaa meitä pysymään edellä. Mielestäni meidän pitäisi tehdä kysely myös suoran palautteen saamiseksi. Se on fiksu idea. Yleisömme sitouttaminen saa heidät tuntemaan olonsa arvostetuiksi. Viime kädessä yleisömme tunteminen auttaa meitä luomaan vaikuttavampaa sisältöä. Oppitunti 11. Hotellisuositus. Joten missä aiomme yöpyä matkamme aikana kaupungin keskustaan? Olen kuullut, että Hotel Amberia suositellaan erinomaisen palvelunsa ja sijainnin vuoksi. Tuo kuulostaa ihanteelliselta. Kaupungin keskustassa oleminen tekee tutustumisesta helppoa. Täysin. Meillä on pääsy kaikkiin lähistön parhaisiin ravintoloihin ja nähtävyyksiin. Ja olen lukenut, että näkymät hotellihuoneista ovat henkeä salpaavat. Voin vain kuvitella herääväni tuohon kauniiseen horisonttiin joka aamu. Varataan huone sinne mahdollisimman pian varmistaaksemme oleskelumme. Hyvä idea. Haluan varmistaa, että meillä on kaikki suunniteltu täydellisesti. Siitä tulee niin ikimuistoinen matka sellaisen upean hotellin kanssa. Oppitunti 12. Digital Detox. Olen ajatellut pitää taukoa kaikista sosiaalisen median alustoista. Se kuulostaa virkistävältä. On tärkeää välillä katkaista yhteys, eikö niin? Täysin. Se antaisi meille mahdollisuuden keskittyä ympäröivään todelliseen maailmaan. Lisäksi voimme nauttia yhteisestä ajastamme täysin ilman häiriötekijöitä. Täsmälleen. Kuvittele, kuinka monta merkityksellistä keskustelua voisimme käydä. Rakastan sitä ideaa. Se on kuin digitaalinen detox mielellemme ja sydämellemme. Voimme käyttää tämän ajan uusiin harrastuksiin tai lukea lisää kirjoja. Oi, haluaisin sukeltaa romaaneihin, joita olemme aikoneet lukea. Asetamme tauolle aikarajat ja pysymme siinä. Oppitunti 13. Naisjärjestöt. Oletko kuullut yhteisömme naisjärjestöistä? Kyllä, he keskittyvät jäsentensä sydämeen, käsiin ja terveyteen, eikö niin? Täsmälleen. Ne tarjoavat tukea ja resursseja naisten voimaannuttamiseksi. Se on niin tärkeää. Pidän siitä, kuinka he edistävät hyvinvointia ja yhteisön osallistumista. Meidän pitäisi harkita vapaaehtoistyötä tai osallistumista johonkin heidän ohjelmistaan. Olen täysin samaa mieltä. Se olisi palkitseva kokemus meille molemmille. Lisäksi se antaisi meille mahdollisuuden tavata samanhenkisiä ihmisiä, jotka jakavat arvomme. Ja voisimme vaikuttaa myönteisesti yhteisöömme. Tehdään tutkimusta ja selvitetään, kuinka voimme auttaa. Oppitunti 14.
Ravintolasuunnitelmat. Joten, mitä teimme illalliseksi tänä iltana? Ajattelin, entä nurkan takana oleva ravintola? Se kuulostaa hienolta. Olen kuullut, että heillä on upea menu ja kodikas tunnelma. Kyllä, ja pidän siitä, että se on kävelymatkan päässä. Ei tarvitse huolehtia pysäköinnistä. Täsmälleen. Voimme nauttia mukavasta rauhallisesta kävelystä siellä. Lisäksi uskon, että se on mukava tapa päättää päivämme. Voin jo maistaa heidän tarjoamiaan herkullisia ruokia. Minä myös. Katsotaan, tarvitseeko meidän tehdä varaus. Hyvä idea. Haluan varmistaa, että saamme hyvän pöydän. Oppitunti 15. Muutos alkaa meistä. Tiedätkö, olen ajatellut paljon muutosta viime aikoina. Kyllä, aivan. Muutos alkaa meistä itsestämme, ja me voimme vaikuttaa. Uskon todella, että jos pysymme yhdessä, voimme saavuttaa suuria asioita. Täysin. Jokainen pieni ponnistus laskee suuremman vaikutuksen saavuttamiseksi. Meidän tulee löytää tapoja edistää myönteisiä muutoksia yhteisössämme. Se on upea idea. Mietitään joitain aloitteita, jotka voimme aloittaa. Voimme koota muita liittymään asiaan ja luomaan liikettä. Yhdessä voimme innostaa ihmisiä osallistumaan ja vaikuttamaan. Odotan innolla, mitä voimme saada aikaan joukkueena. Oppitunti 16. Kuntomotivaatio. Haluan todella pysyä motivoituneena kuntotavoitteideni kanssa. Se on hieno ajattelutapa. Mitä jos löytäisit treenikaverin? Se on upea idea. Se tekisi harjoittelusta paljon nautinnollisempaa. Täsmälleen. Lisäksi voitte pitää toisianne vastuullisina. Seuraan myös edistymistäni nähdäkseni, kuinka pitkälle olen päässyt. Se on tärkeää. Kirjaaminen voi todella lisätä motivaatiotasi. Ja voimme juhlia jokaista virstanpylvästä yhdessä, olipa se kuinka pieni tahansa. Rakastan sitä. On hauskaa motivoida toisiamme matkan varrella. Asetetaan aluksi joitain saavutettavissa olevia tavoitteita. Oppitunti 17. Taidetarvikkeet. Olen miettinyt uuden taideprojektin aloittamista. Se kuulostaa jännittävältä. Onko sinulla kaikki tarvitsemasi tarvikkeet? En vielä, mutta voin tarkistaa taidetarvikeliikkeestä tai tilata verkossa. Se on hyvä suunnitelma. On tärkeää saada laadukkaat materiaalit. Täsmälleen. Mitä tekniikoita minun pitäisi mielestäsi oppia tätä projektia varten? Ehkä aloita joistakin piirustustekniikoista ennen kuin siirryt maalaamiseen. Kuulostaa vahvalta pohjalta. Haluan kehittää taitojani vähitellen. Ja älä unohda harjoitella säännöllisesti nähdäksesi parantumisen. Aion. En malta odottaa, että pääsen aloittamaan tämän luovan matkan. Oppitunti 18. Toivon pieniä aaltoja. Tiedätkö, jokainen pieni tekomme lähettää maailmaan pienen toivon värähtelyn. Se on kaunis ajatus. On hämmästyttävää, kuinka pienet tekomme voivat saada aikaan niin suuren vaikutuksen. Täsmälleen. Kun autamme muita, risteämme polkuja miljoonista eri energiakeskuksista.
Tuntuu kuin olisimme kaikki yhteydessä tähän valtavaan ihmiskunnan verkkoon, eikö niin? Kyllä, ja rohkeus ottaa yhteyttä voi muuttaa elämäämme, myös omamme. Olen samaa mieltä, joskus yksinkertaisimmat eleet resonoivat eniten. Ajattele sitä, osoittamamme ystävällisyys voi innostaa muita levittämään tätä ystävällisyyttä edelleen. Täysin. Se on ketjureaktio, joka voi johtaa merkittävään muutokseen yhteiskunnassa. Ja kaikki alkaa siitä, että yksi henkilö päättää vaikuttaa. Oppitunti 19. Varkaat ja temput. Oletko kuullut tarinoita 40 varkaasta? Kyllä, minulla on. Turistit valittavat usein temppuista, joita he käyttävät pettääkseen ihmisiä. On aika kiehtovaa, kuinka fiksuja jotkut näistä temppuista voivat olla, eikö niin? Ehdottomasti. Se on kuin älypeliä, mutta sillä voi olla vakavia seurauksia uhreille. Aivan, ja matkailijoiden on tärkeää olla tietoisia näistä temppuista. Tietoisuus voi auttaa heitä välttämään joutumasta näiden varkaiden asettamiin ansoihin. On sääli, että tällaiset negatiiviset kokemukset voivat varjostaa matkustamisen kauneutta. Täsmälleen. Matkustamisen tulee olla iloa ja seikkailua, ei pelkoa ja petosta. Meidän on jaettava nämä tarinat auttaaksemme muita pysymään ajan tasalla ja turvassa. Oppitunti 20. Kaikki korvat. Olen kaikki korvat. Mikä sinua on vaivannut? No, minulla on ollut vaikeuksia tavata uusia ihmisiä viime aikoina. Se voi olla vaikeaa, varsinkin kun yrität luoda yhteyksiä. Kyllä, se tuntuu joskus ylivoimaiselta, kuten kaikki muut ovat omassa maailmassaan. Ymmärrän, on vaikea murtaa noita näkymättömiä esteitä. Täsmälleen. Toivon, että olisi olemassa tapa helpottaa yhteyden muodostamista. Ehkä yhteisistä kiinnostuksen kohteista aloittaminen voisi auttaa luomaan näitä yhteyksiä. Se on hieno idea. Yhteisen sävelen löytäminen voi avata uusia keskusteluja. Kyllä, ja se saattaa myös rohkaista muita ottamaan yhteyttä. Oppitunti 20. Majoituskysely. Mietitkö majoitusta matkallemme? Kyllä, haluaisin yöpyä hotellissa, joka on mukava ja keskeisellä paikalla. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Onko sinulla jokin tietty alue mielessäsi? Ajattelin, että jokin lähellä tärkeimpiä nähtävyyksiä olisi ihanteellinen. Näin voimme tutustua helposti ilman, että kulutamme aikaa kuljetuksiin. Täsmälleen. Lisäksi olisi mukavaa rentoutua pitkän nähtävyyksien katselun jälkeen. Olen täysin samaa mieltä. Viihtyisä hotelli voi vaikuttaa kokemukseemme. Oikein. Alan etsiä vaihtoehtoja, jotka sopivat budjettiimme. Täydellinen. Varmista, että löydämme myös paikan, jolla on hyviä arvosteluja. Oppitunti 22. Hauskoja ostoksia. Oletko valmis hauskaan ostospäivään? Täysin. En malta odottaa, että löydän tapahtumaan täydellisen asun. On aina jännittävää selata erilaisia tyylejä ja trendejä. Ehdottomasti. Tykkään kokeilla uusia ilmeitä ja olla luova. Ja on vielä parempi, kun sinulla on joku, jonka kanssa jakaa kokemuksesi. Olen samaa mieltä. Yhdessä soppailu tekee siitä entistä erikoisemman. Tehdään lista etsimistämme ennen kuin lähdemme ulos. Hieno idea.
Tällä tavalla emme häiriinny emmekä jää paitsi tärkeistä asioista. Kyllä, ja se auttaa meitä pysymään keskittyneinä ja järjestäytyneinä. Oppitunti 23. Kodikas retriitti. Täysin. Entä kodikas mökkiretriitti lähellä vuoria? Se kuulostaa ihanalta. Voin jo kuvitella kauniit maisemat. Kyllä, raikas ilma ja upeat näkymät olisivat niin rentouttavia. Lisäksi voisimme käydä patikoimassa ja tutkia siellä olevia polkuja. Täsmälleen. Se olisi hyvä tapa olla yhteydessä luontoon. Ja voimme nauttia mukavista illasta takan ääressä, eikö niin? Täysin. Pidän ajatuksesta siemailla kuumaa kaakaota kun juttelemme. Se olisi täydellinen pakopaikka kiireisestä elämästämme. Aloitetaan tämän seikkailun suunnittelu, siitä tulee niin hauskaa. Oppitunti 24. Maahanmuuton näkökulmat. On mielenkiintoista, kuinka ihmiset voivat muuttaa maahan samalla tavalla kuin muut. Kyllä, se todella korostaa eri kulttuurien yhteisiä kokemuksia. Täsmälleen. Jokaisella on oma tarinansa ja syynsä muuttaa. Ja nämä matkat tuovat usein uusia mahdollisuuksia ja haasteita. Oikein. On tärkeää ymmärtää ja kunnioittaa heidän päätöksiään. Täysin. Maahanmuutto voi rikastuttaa yhteiskuntaa monin tavoin. Kyllä, monimuotoisuus voi johtaa innovaatioon ja luovuuteen. Ja se edistää yhteisöllisyyden tunnetta eri taustojen keskuudessa. Juhlitaan näitä tarinoita ja jaetaan ne muiden kanssa. Oppitunti 25. Juhlaasut. Oletko katsonut ostoskeskuksen juhlaasujen näyttöä? Kyllä, huomasin, että heillä on yleensä loistavia vaihtoehtoja joka tilanteeseen. On hämmästyttävää, kuinka he seuraavat uusimpia trendejä ja tyylejä. Täysin. Oikean asun löytäminen voi todella lisätä itseluottamustasi. Olen samaa mieltä. Kyse on siitä, että tuntuu hyvältä pukeutumisessa. Lisäksi on hauskaa kokeilla erilaisia tyylejä ja nähdä mikä sopii sinulle parhaiten. Joo, suunnitellaanpa ostoksille menoa tänä viikonloppuna. Kuulostaa suunnitelmalta. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan kaikkia vaihtoehtoja yhdessä. Siitä tulee huikeaa. Keksitään jotain ikimuistoista. Oppitunti 26. Pakkaamisen perusasiat. Varmistan, että pakkaan nuo tavarat matkaamme varten. Hienoa. Onko jotain muuta, mitä meidän pitäisi tietää ennen lähtöä? On tärkeää tarkistaa sää, jotta voimme pakata sen mukaan. Hyvä pointti. Ilmaston mukaan pukeutuminen tekee matkastamme miellyttävämmän. Äläkä unohda tuoda paikallista valuuttaa pieniä ostoksia varten. Oikein. Käteisen saaminen voi olla erittäin hyödyllistä tietyissä tilanteissa. Meidän tulisi myös harkita kannettavan laturin tuomista laitteihimme. Kyllä, yhteydenpito on välttämätöntä, etenkin navigoinnin kannalta. Olen iloinen, että suunnittelemme tätä yhdessä, se tekee kaikesta helpompaa. Oppitunti 27. Ystävällisyydellä on väliä. Ajatus ja ystävällisyys toiminnan takana on tärkeintä. Olen täysin samaa mieltä. Aikomukset puhuvat usein enemmän kuin teot itse.
Joskus pienilläkin eleillä voi olla syvällinen vaikutus muihin. Kyllä, ne pienet asiat voivat piristää jonkun päivää. Meidän tulee aina pyrkiä osoittamaan ystävällisyyttä, olipa se kuinka pieni tahansa. Täysin. Se luo positiivisen ilmapiirin ja rohkaisee muita tekemään samoin. Ja se muistuttaa meitä yhteisestä ihmisyydestämme ja edistää yhteyksiä. Kyllä, ystävällisyys on universaali kieli, jonka kaikki ymmärtävät. Jatkakaamme tämän ystävällisyyden levittämistä kaikkialla. Oppitunti 28. Chicagon seikkailu. Tiesitkö, että Chicago on yksi Amerikan tunnetuimmista kaupungeista? Kyllä, se todella erottuu upealla horisontilla ja rikkaalla historiallaan. On uskomatonta, kuinka kaupungeilla, kuten New Yorkilla, Los Angelesilla ja Chicagolla, on kullakin oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Täsmälleen. Jokainen kaupunki tarjoaa jotain erilaista, joten ne kaikki ovat tutustumisen arvoisia. Olen aina halunnut vierailla Chicagossa kokeakseni sen syvän pizzan ja elävän kulttuurin. Se kuulostaa herkulliselta. Lisäksi taidekuva siellä on aivan uskomaton. Kuulen, että museot ja galleriat ovat huippuluokkaa, täydellinen viikon loppumatkalle. Ehdottomasti. Meidän pitäisi suunnitella matka pian uppoutuaksemme kaikkeen Chicagon tarjoukseen. En malta odottaa, että pääsen tutustumaan arkkitehtuuriin ja nauttimaan jokivenekierroksesta. Oppitunti 29. Vastaajaviestien rajoitukset. Oletko koskaan huomannut, että joissakin järjestelmissä on rajoituksia sille, kuinka paljon tilaa voidaan käyttää yksittäiselle vastaajalle? Kyllä, minulla on. Se voi olla melko ärsyttävää, kun tila loppuu yllättäen. Mielestäni on välttämätöntä, että järjestelmät tarjoavat riittävästi tallennustilaa tärkeille viesteille. Täysin. On monia tapoja hallita vastaajaviestiä paremmin, kuten vanhojen viestien säännöllinen poistaminen. Se on hyvä pointti. Unohdan usein tarkistaa omani, kunnes on liian myöhäistä. Ehkä meidän pitäisi asettaa muistutuksia tyhjentääksemme vastaajaviestimme useammin. Hieno idea. Se auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja varmistamaan, ettemme menetä tärkeitä puheluita. Lisäksi se tekee puhelinkokemuksestamme paljon tehokkaamman. Tehdään suunnitelma vastaajaviestien käsittelystä yhdessä. Oppitunti 30. Ruoanlaittohaasteet. En todellakaan ole paras kokki, mutta olen valmis kokeilemaan sitä. Se on henki. Uusien reseptien kokeileminen voi olla hauskaa, varsinkin jos ne ovat helppoja. Onko sinulla helppoja reseptejä, jotka voit jakaa kanssani? Kyllä minä. Mitä jos aloittaisit yksinkertaisella pasta-annoksella? Se kuulostaa täydelliseltä. Pasta maistuu aina yleisölle. Täsmälleen. Tarvitset vain joitain perusaineita, ja se on nopea valmistaa. Rakastan ajatusta tehdä jotain maukasta ilman turhaa vaivaa. Ja kun olet oppinut siitä, voit kokeilla erilaisia makuja. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan sitä. Yhdessä ruoanlaitto voi olla loistava yhdistävä kokemus. Oppitunti 31. Hääperinteet. Kuulitko, että hänen sukkanauhansa on sininen? Kyllä, tein. Se on osa perinteistä, jotain sinistä, häissä. Susan tarvitsee kuitenkin jotain vanhaa täydentääkseen ulkonäköään. Ehdottomasti. Minusta hänen isoäitinsä sormus olisi täydellinen kosketus.
Se on kaunis idea. Se lisäisi sentimentaalista arvoa hänen asuunsa. Täsmälleen. Se on ihana tapa kunnioittaa perheen perinteitä näin erityisenä päivänä. Rakastan sitä, kuinka häät sisältävät nämä merkitykselliset elementit. Ne todella tekevät seremoniasta henkilökohtaisemman ja ikimuistoisemman. Autetaan häntä löytämään sormus ja varmistamaan, että kaikki on täydellistä suureen päivään. Oppitunti 32. Sirkuskokemus. Olin niin hermostunut katsoessani esiintyjiä sirkuksessa. Todella. Miksi pelkäsit, että ne putoavat? Se vain näytti niin vaaralliselta. En voinut olla välittämättä heidän turvallisuudestaan. Ymmärrän sen tunteen. Mutta he ovat uskomattoman taitavia työssään. Se on totta. Huolestani huolimatta viihdyin sirkuksessa kaiken kaikkiaan erittäin hyvin. Tunnelma on niin eloisa ja jännittävä, siitä on vaikea olla nauttimatta. Täysin. Klovnit ja akrobaatit todella osaavat viihdyttää yleisöä. Minäkin pidin eläimistä. Ne lisäävät elämykseen erityistä sävyä. Palaan ehdottomasti uudestaan, vaikka olisinkin hieman hermostunut ensi kerralla. Oppitunti 33. Matkailupainajaiset. Minulla oli painajainen kokemus matkoillani äskettäin. Voi ei. Miten käsitit sen? Ilmoitin siitä lentoyhtiölle ja täytin valituslomakkeen. Se on hyvä. On tärkeää puhua, kun jokin menee pieleen. Täsmälleen. Halusin heidän tietävän ongelmista, joita kohtasin lennon aikana. Toivottavasti he ottavat palautteesi vakavasti ja parantavat palveluitaan. Toivon niin. On turhauttavaa, kun asiat eivät mene suunnitelmien mukaan matkoilla. Varmasti. Mutta ainakin olet ottanut oikeat toimenpiteet tilanteen korjaamiseksi. Kyllä, ja olen oppinut aina pitämään dokumentteja kokemuksistani. Oppitunti 34. Avoin viestintä. Jos sinulla on kysyttävää, kysy rohkeasti. Kiitos. Arvostan, että olet niin avoin asian suhteen. Tietenkin. Uskon, että viestintä on avain ymmärtämiseen. Olen täysin samaa mieltä. Se tekee kaikesta niin paljon helpompaa. Lisäksi se auttaa selvittämään mahdolliset sekaannukset välittömästi. Täsmälleen. Tunnen oloni aina mukavammaksi, kun tiedän, että voin esittää kysymyksiä. Se on oikea asenne. Meidän tulee rohkaista toisiamme jakamaan ajatuksemme. Kyllä, se luo kannustavan ympäristön kaikille. Lupaamme säilyttää tämän avoimuuden jatkaessamme yhteistyötä. Oppitunti 35. Faktat sormista. Tiesitkö, että sormeni ovat osa käsiäni? Kyllä. On kiehtovaa, kuinka kätemme koostuvat niin monista osista. Minulla on 10 sormea ja 10 kynttä, aivan kuten kaikilla muillakin. Se on totta. Sormet ovat erittäin tärkeitä jokapäiväisissä tehtävissä. Ne auttavat meitä kirjoittamaan ja jopa ilmaisemaan itseämme. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka paljon luotamme käsiimme edes ajattelematta. Pidän niitä usein itsestäänselvyytenä, mutta ne ovat todella tärkeitä. Kyllä, pienten asioiden arvostuksella voi olla suuri ero.
Muistetaan pitää huolta käsistämme ja sormistamme.